Sitten vielä yksi numerolyhenne 5.1. Sehän tarkoittaa monikanava ääntä, että tulee paitsi stereolla oikea vasen, tulee myös etu ja taka ja matalat äänet basso. Sitä kaipaa moni hifisti, moni joka on ostanut kotiteatterilaitteet. Alpo, onko siihen teknisiä valmiuksia lähettää? Tekniset valmiudet on. Ja minä olen ymmärtänyt, että sen viivästyminen on myös kapasiteettikysymys, että halutaan käyttää se kapasiteetti tällä hetkellä muuhun. Joo. Eli sinne multiplexiin ei mahdu, ei ole tarpeeksi kaistaa. No näin mä sen ymmärrän ja mun käsityksen mukaan se on tällä hetkellä se viivästymisen syy. No, tänään kysyin tätä ja sain sellaisen tiedon Yleisradion osalta, että Yleisradiolla on ainakin tekninen valmius alkaa lähettää 2 kanavalla 5.1 ääntä ensi vuoden alkupuolella, joten hifisteille on sitten tulossa helpotusta tähän tuskaan varmasti. Joo, ei tosiaan ole tulossa.